tämmöisen riippuvuuden kehittymisellä on hyvin tärkeää se, että se mitä ihminen sitten tekee tai käyttää, niin tuottaa alkuun hänelle mielihyvää. Ja sitten kun se mielihyvä toistuu liian usein ja sitten kun se on liian voimakkaana, niin tietyt aivoalueet tavallaan niin kuin yliherkistyy. Pitkäkestoinen alkoholin käyttö siihen, kun ihmisillä tulee näitä riippuvuusmuutoksia, niin on itse asiassa hyvin monimutkainen kokonaisuus. Ihminen on myös itse asiassa aika paljon oppinut tähän, että jotta hän saa nautintoa, niin ihan niin tässä alkuvaiheessa se liittyy vahvasti tähän alkoholiin ja alkoholin juomiseen, mutta itse asiassa pidemmälle mentäessä niin ihminen joutuu käyttämään alkoholia saadakseen edes sen mielialan jotakuinkin, mikä on niin kuin alkoholin seurauksena matalammalla tasolla, niin joutuu käyttämään alkoholia toistuvasti, jotta saa edes sen olonsa suurin piirtein sinne normaalitasolle. Sisäsyntyisesti ihan normaalielämässä tätä dopamiinivastetta saadaan esimerkiksi liikunnasta, syömisestä, seksistä tai jostain muista harrastusasioista, mitkä tuottaa ihmisille mielihyvää, niin tämä alkoholi vaikuttaa niin, että jos sitä on pitkiä aikoja käytetty, niin näistä saatava mielihyvä myöskin laskee. Mihin tahansa asiaan, mikä tuottaa mielihyvää, voi tulla riippuvuus. Siis kyllä voin sanoa, että ihmisellä on juoksemiseen kehittynyt riippuvuus tai kalastusriippuvuus, mikä mulla on, se voi kehittyä mihin vaan. Mutta päihteet hyvin voimakkaasti ottaa siitä yliotteen, koska ne hyvin voimakkaasti saa sen dopamiinin tulemaan sieltä semmoisen purskahduksina. Kun nyt puhutaan aineesta ja sitten puhutaan tämmöistä toiminnallisesta riippuvuudesta, ne on kaksi hyvin erilaisia, ja sehän on myös haaste tässä keskustelussa, että sitähän ei hahmoteta oikein, että ne on se perusprosessi aivoissa on periaatteessa samanlainen, mutta siitä puuttuu se aine, ja sen takia sitä puuttuu se fyysinen riippuvuus. Et peliriippuvuus on hyvin puhtaasti psyykkinen riippuvuus, kun taas alkoholiin, siihen molekyyliin sulle tulee se fyysinen riippuvuus tai lääkkeisiin. Ja siinä on se ero tavallaan, että, koska se on myös yksi harha, mikä ihmisillä on, että loppupeleissä alkoholimolekyyli on semmoinen, että jokainen meistä saa sen riippuvuuden, kun riittävän kauan käyttää. Jos me pannaan joukko ihmisiä autiolle saarelle ja siellä ei ole mitään muuta juotavaa tarjottavaa kuin viinaa, niin kyllä niille kaikille kehittyy ajan mittaan riippuvuus, olipa mitkä geenit tahansa. Eli kun sitä ainetta käyttää tarpeeksi, niin riippuvuus kehittyy. Mutta jos sä käytät vähän, niin siinä menee niin pitkä aika, että sillä ei mitään merkitystä sun elämän kannalta. Jos sä sitten taas huljaat sitä riittävän paljon, niin se tulee nopeammin, koska taas tässä fyysisessä riippuvuudessa on merkityksellistä se, että kuinka paljon sä käytät ja kuinka usein. Koska sä altistat, sehän syntyy sitä kautta, että sä altistat sen kropan sille aineelle, se pitää tottua siihen, se tekee tiettyjä muutoksia, ja sitten se aine loppuu, ja sitten taas tulee tiettyjä muutoksia. Ja kun tätä toistaa, niin tulee sitä fyysistä riippuvuutta. Se psyykkinen riippuvuus syntyy sitten taas ihan erillä tavoin. Ja siinähän juuri esimerkiksi näkyy se välillä, että se oma taustakin ihmisillä, se oma eletty elämä, että miksi jotkut tykkää enemmän amfetamiinista, toiset enemmän opioidet, kolmannet rauhoittavista lääkkeistä, neljännet kannabiksesta, koska siinä ratkaisee sitten myös se oma psyykkinen rakenne ja se eletty elämä. Mutta että kyllä se molekyyli itsessään on se ongelma tässä siis tietyllä lailla, koska se fyysinen riippuvuus tai sen tottuminen vie myös eteenpäin tavallaan ja edesauttaa sen psyykkisen riippuvuuden syntyä. Alkoholi jarruttaa sen otsalohkon toimintaa, jolloin sieltä se käyttäytymisen säätely ja semmoinen kontrollin säätely heikkenee, ja silloin selkeästi pienempikin ärsyke päihteestä johtaa siihen, että ihmiselle tulee voimakkaampi himo tähän alkoholiin ja sitä kautta altistaa selkeästi. Voidaan puhua retkahduksesta tai siitä, että ihminen ottaa ja avaa sen korkin ja juo alkoholia. Silloin sitten, kun tapahtuu tämmöistä toistuvaa tavallaan tahdonvastaista käyttäytymistä, niin se regulaatiojärjestelmä ei pysty toimimaan. Silloin, kun ihmisellä on pakonomainen tarve saada ainetta, siis useimmat, tai voiko sanoa lähes kaikki tietää sen aineen, päihteen tai mitä sä nyt sitten teetkin, niin haitat. Lääkäri on sanonut potilaalle, että jos sä jatkat alkoholin käyttöön, niin sun maksaa ei kestä kuukautta pitempään. Ja sitten kun astuu ovesta ulos, niin kävelee suoraan kapakkaan, vaikka kaikki faktat on tiedossa. Mutta mikä sitten saa sen ihmisen menemään sitten sinne?
No se on se kontrollijärjestelmän virhetoiminta ja se on myöskin se, että sitten kun se ihminen ajattelee sitä olutta, niin se ylivirittyy yhtäkkiä, siis pelkästään siitä ajattelemisesta. Suurin aliarviointi ihmiselle ja ihmiselle, jolla on alkoholiongelma, on sanoa, että no miksi et lopeta juomistasi. Tämä osoittaa tietyllä tavalla hyvin vahvasti sitä, että tämä näin sanova ihminen ei ymmärrä alkoholiongelman sitä monimuotoisuutta ja ennen kaikkea sen sairausluonnetta ja sitä, mitä muutoksia se on aivoihin tehnyt. Pitkäkestoinen alkoholin käyttö tosiaan tekee muutoksia näihin 18 eri radaston järjestelmiin ja ne ylläpitävät sitä käyttäytymistä, että ihminen juo alkoholia toistuvasti suuria määriä ja niin, että se ei ole hänen kontrollissaan. Ja osin nämä muutokset, mutta toki myöskin paljon tällaisia psykologisia opittuja mekanismeja, ehkä sosiaalipuolelta tulevia tällaisia ympäristöön liittyviä asioita ovat nämä, mitkä ylläpitävät tätä päihdeongelmaa. Ja se ei todellakaan ole helppoa vain olla ottamatta sitä ryyppyä.